Kuinka moni teistä luki apostolien teet 26? Wow. Tämä näyttää hyvältä. Emme tarvitse siitä sitten saarnatakaan. Mitä sulle toi apostolien teet 26 mieleen? Voitko sanoa jonkun ajatuksen, että tämä kosketti mua erikoisesti? Kyllä on hiljaista. Ja 19. Tämän vuoksi, kuningas Agrippa, en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Halleluja. Se on kuule sitten se kuimentuma tässä tekstissä. Apostoli Paavalista, kun mä puhun lähetyskokouksessa, no ihan varmasti. Nimittäin hänhän on täydellinen avainhenkilö koko lähetystyössä. Hän on pakana ja apostoli, erityisesti. Ja siksi hänestä on ihan paras puhua. Nimittäin, jos nyt ajatellaan, että tämä teksti, jonka mä oon laittanut, että se on 26. luku, niin mä joudun toki käsittelemään muutamaa muutakin lukua tässä. Tästä löytyisi kyllä niin paljon sanottavaa, että kyllä mä oltaisiin vielä huomenna aamunakin täällä, ja sen takia mun on pakko ollut tehdä töitä kovasti tämän mun saanani eteen, että mä kulutan liikaa teidän rakasta aikaa. Nimittäin, mä haluan jakaa nyt tämän mun puheeni niin kuin kahteen pääosaan. Ensimmäinen on se, että Paavalin kutsumus ja tehtävä. Siis Paavalin kutsumus ja tehtävä. Ja niin kuin tiedämme, hänen kutsumuksensa ja tehtävänsä sisälsi aivan ennennäkemättömiä koettelemuksia. Koettelemuksia. Jopa yli voimien käyviä. Että erikoinen kutsumus. Sitten toiseksi, miten sinusta ja miten minusta voisi edes vähissä määrin tulla apostoli Paavalin kaltaisia. Miksi sanon näin? Koska Paavali itse sanoi, olkaa minun seuraaja, niin kuin minä olen Jeesuksen Kristuksen seuraaja. Eli meistä tulisi tulla hänen kaltaisiaan. Eli nyt kun mennään tähän Paavalin kutsumukseen, kaikkihan tiedämme, että se löytyy sieltä apostolien tekojen 9. luvusta, tai käytetään nyt sanaa vaikka uskoon tulo, niin kuin mekin itse aina mielellämme käytämme, milloin me tulimme uskoon. Niin Ananias sai olla välittämässä Paavalille pelastuksen tien. Eikö niin, että enkeli olisi voinut, eikö Jumala, Jeesus itse olisi voinut ihan hyvin sanoa Damaskon tiellä, että polvistu tähän. Anna elämäni minulle. Mutta koska nyt oli siirrytty siihen aikaan, jolloin Jumala oli lähtenyt pyhän henkensä ja antoi tehtävän meille. Antoi sen Ananiakselle, joka vapisi ja pelkäsi, kun Jumala sanoi, että mene nyt sinne suoralle kadulle. Siellä on Saulus tarsolainen mies. Mies, joka on tehnyt paljon pahaa seurakunnalle. Painanut kristittyjä, laittanut heitä vankilaan ja niin edelleen. Jakeista 15 ja 16. Herra sanoi hänelle, mene, sillä hän on minun valittu aseeni, viemään minun nimeäni pakana kansojen ja kuninkaiden ja Israelin lasten eteen. Minä osoitan hänelle, kuinka paljon hän joutuu kärsimään minun nimeni tähden. Tässä sanoisin, jos sulle tulisi tämän kaltainen kutsumus, kuinka paljon joudut kärsimään minun nimeni tähden. Huomaa järjestys. Siinä sanottiin ensimmäisenä pakanakansat, sitten kuninkaat, Israelin lapset. Eli selkeästi tässä kutsumuksessa tulee esille, että Paavali totisesti oli pakanain apostoli. Hänet kutsuttiin lähetystyöhön ja hän teki yhteensä yli 3 lähetysmatkaa. Eli kun luemme apostoli Paavalin elämää, niin hänellä kuitenkin oli aina se halu, että hän sanoi juutalaisena miehenä, entisenä fariseuksena, lainaoppineena, kun hän näki juutalaisia. Hän halusi juutalaisille ensin ja sitten pakanoille. Mutta merkillistä kyllä, juuri juutalaisista hän sai pahimmat vastustajat. Ne, jotka olisi pitänyt häntä tukea, rohkaista, viedä eteenpäin, niin nämä olivatkin kaikkein pahimpia vastustajia. Juuri nämä
juutalaiset kirjan oppineet ja fariseukset, vaikka he hyvin tunsivat Paavalin elämän. Siitä huolimatta he vastustivat. Oikeastaan pakanoilta, jopa näiltä hallitusmiehiltä, niin Paavali sai enemmän tukea kuin omalta kansanheimoltaan. Jopa roomalaiset hallitsijat puolustivat Paavalia. Ja sehän tulee esille Jumalan sanasta. Kun katsotaan esimerkiksi apostolien tekojen lukua 24. Siirretäänpä siihen katseemme. Apostolien teot 24. Näitä loppujakeita. Kun Paavalia pidettiin vankeudessa, hänellä oli ollut ensimmäinen oikeudenkäynti, toinen oikeudenkäynti ja nyt tässä toisessa oikeudenkäynnissä, jakeesta 24. Muutamien päivien kuluttua Felix saapui juutalaisen vaimonsa Drusillan kanssa ja lähti hakemaan Paavalin ja kuunteli, kun hän puhui uskosta Kristukseen. Mies kuunteli. Mutta kun Paavali puhuu vanhurskaudesta, itsensä hillitsemisestä ja tulevasta tuomiosta, Felix pelästyi ja sanoi, mene tällä kertaa pois, mutta kun tulee sopiva aika, kutsun sinut taas. Vanha käännös sanoo, kun minulle sopii. Tämä on mielenkiintoinen mies tämä Felix. Hän oli ollut jo aikaisemmin 2 kertaa avioliitossa. Ja tämä Drusilla, joka oli hänen vaimonsa, sen hän oli ottanut toiselta mieheltä. Eli Jumalan lakien mukaan täysin väärää elämää. Ja varmasti hänen omatuntoa painoi nämä asiat. Ja olisi luullut, että Paavali vangittuna olisi vähän niin kuin kaunistanut ajatuksia, että ei tälle miehelle kannata nyt ihan suoraan sanoa näistä asioista. Mutta hän sanoi selkeästi, olet tehnyt väärin. Niin kuin Johannes Kastaja. Mä joskus ajattelen, että meiltä puuttuu se ehkä tänä päivänä. Jumala ei kuitenkaan katso asioita sormien lävitse. Hän näkee meidän sydämme. Hän näkee meidän elämämme. Rohkeasti Paavali puhui tästä vanhurskaudesta ja tulevasta tuomiosta. Ja totta kai Felix pelästyi, mulla jo asiat kunnossa. Ajattelin, että mene nyt tällä haavaa pois. Mä kutsutan sut toisen kerran. Mutta historia kertoo, että toista kertaa ei sitten tullutkaan varsinaisesti sitä hetkeä, jossa Felix olisi voinut antaa elämänsä Jeesukselle. Hän ilmeisesti kuoli Rooman palossa. Ja hänen vaimonsa, Drusilla, jonka kanssa heillä oli yhteinen lapsi, Drusilla oli ollut myöskin naimisissa aiemmin. He oli yhteinen poika. Niin historia kertoo hänestä, että tämä äiti Drusilla ja hänen poikansa saivat molemmat surmansa Vesuviuksen tuhoisassa purkauksessa vuonna 79. Surullinen tarina. Surullinen tarina. Kun puhutaan pelastuksen päivästä, se ei ole huomenna. Se ei ollut eilen, se on tänään. Tämä on pelastuksen päivä. Tämä on se päivä, jolloin Jumala haluaa muuttaa ihmisen elämän. Silloin kun kuulet Jumalan äänen, älä koveta sydämesi. Siis Paavalin elämässä oli merkille pantavaa se, että roomalaiset maaherrat ja monet pakana ihmiset olisivat halunneet päästää jopa Paavalin kuolemasta. Mutta koska he miehistelivät juutalaisia, he eivät tehneet. Tämän kyseisen luvun, luku 24 alussa, on tämä syyte Paavalia vastaan. Nehän syytteet oli ihan perättömiä. Yritettiin tehdä ihan samalla lailla asiaa Stefanuksen elämästä. Hän on tätä temppeliä vastaan noussut, hän on lakia vastaan noussut ja niin edelleen. Ja Paavalia syytettiin, hän on tullut pakanoita temppeliä ja niin edelleen, joka ei pitänyt paikkaa. Aivan samalla lailla kuin Jeesusta syytettiin myös Paavalia. Ja tässä sanotaan pappi Ananiaksesta, joka tuli
tämmöisen kuuluisan asianajan kuin Tertuluksen kanssa, joka oli hyvin tietoinen roomalaista. Nimittäin varmasti ne olisivat Paavalin nirhanneet, jos tuohon aikaan Israel ei olisi ollut Rooman vallan alla. Sekin oli Jumalan suunnitelmissa. Tekin on ollut Jumalan suunnitelmissa. Ja ajatelkaa tätä Tertulusta, joka sitten oikein alkaa ylistelemään Feliksistä ja sanoo, oi sinun ansiostasi korkea-arvoinen Felix, olemme saaneet nauttia suurta rauhaa. Suurta rauhaa ja sinun huolenpidostasi on saatu aikaan parannuksia tämän kansan hyväksi. Kehuskeli niitä näitä, mielisteli. Ja me olemme kiitollisia ja tunnustamme sen kaikilla tavoilla, mutta ette nyt viivyttäisi sinua kovin kauan. Pyydän sinua hetken aikaa suosiollisesti kuuntelemaan meitä. Hän ylisti miestä, josta historia kertoo, että hän oli tukahduttanut monia juutalaisten tämmöisiä yrityksiä vapautua verisesti. Kansa ei ollenkaan pitänyt veriksestä. Tertulus imarteli häntä. Paavali sanoi suoraan, elät synnissä. Silloin aika ero. Ja sitten Paavalista sanotaan, hän kääntyy Paavalin puolesta, että me olemme havainneet, että tämä mies on ruttotauti. Toisessa kohtaa sanotaan vielä pahemmin. Siitä sanottiin, että hän on semmoinen metelin nostaja. Likatunkio ja hullu mies, nasarettilaisen lahkon päämies. Tämä ruttotauti lietsoo levottomuuksia kaikkialla maailmassa ja kaikkien juutalaisten keskuudessa. Ja kun mä tätä luin taas kerran, niin mä ajattelin, että en tiedä, on joku voinut minustakin sanoa, että siinä on kanssa yksi ruttotauti. Kansan villitsijä. Yliinnokas. No on evankeliumissa. Siirtyssä sivu. Se ei ole tarkoitustakaan. Älä rukoile ollenkaan. Tai kun turhaan rukoilet sitä, mutta rukoile, että Jumala antaisi mulle vielä voimia. Antaisi vielä voimia. Julistaa evankeliumia Jeesuksesta, Kristuksesta. Vaikka kuule tukka harvenee, eli purkumiehet on katolla. Mun on kyllä helppo sanoa hänet, että mulla on tukka hyvin, kun nostan niin kuule siitä huolimatta sydän palaa evankeliumille. Ja mitä enemmän luen apostoli Paavalin elämää, sen pienemmäksi tunnen itseni. Oiko saisin jotain hänen luonteestaan. Niin ei sitä miestä hirveästi kehuttu. Ruttotauti. Ja tuokin kun sanottiin oikein, että se on nasaretilaisen lahkon päämies. Mä voin kuvitella oikein. Sehän se, että Nasaretista tulee yhtään mitään hyvää. Kun siellä ei ole edes rappikoulua, ei opiskelupaikkaa. He unohtivat kokonaan, että hän oli opistellut Gamalien jalkojen juuressa. Hän oli saanut korkeamman kasvatuksen, fariseus. Mutta ajatelkaa tuonkin kaiken oppinsa. Minkä hän oli saanut, hän sanoo filippiläiskirjeessä, minä pidän sen roskana. Alkuteksti sanoo lantana. Roskat voi laittaa vielä taskuun, pistä lantaa, niin tuoksuu tosi pahalle. Mä pidän kaiken sen rinnalla, että olen oppinut tuntemaan Jeesuksen Kristuksen. Alleluja! Tämä kiivailija. Lain kiivailija, joka niin innokas oli käymään seurakunnan kimppuun, oli nyt täysin muuttunut mies. Mikä sen sai aikaan? Vain Jeesuksen kohtaaminen. Vain Jeesuksen kohtaaminen. Yhtään muslimia, imamia Ugandassa, kun me teemme työtä, emme odotakaan, että me saisimme heidät jotenkin ylipuhumalla kääntymään kristityiksi. Siitä ei ole mitään hyötyä. Vaan meidän tulee julistaa heille rohkeasti, ellet anna elämäsi Kristuksen käsiin. Saat hukassa. Meitä ei muuta mikään muu kuin elävä Jeesus Kristus. Tästä muutoksesta Paavali maksoi kovaa hintaa.
Voit katsoa ihan hetkeksi toista korintolaiskirjettä. Tätä luen aina ihmetellen, kun hän kertoo koettelemuksista. Hän sanoo näin, 11, Paavalin toinen korintolaiskirja, 24. Juutalaisilta olen viidesti saanut yhtä vaille 40 raivan iskua. Kolmesti minua on ruoskittu, kerran minua on kivitetty, kolme kertaa olen joutunut haaksirikkoon, vuorokauden olen ajelehtinut meressä. Olen usein ollut matkoilla, ollut vaaroissa virtojen vesillä, vaaroissa rosvojen takia, vaaroissa heimolaisteni puolella, vaaroissa pakanoiden puolelta, vaaroissa kaupungeissa, vaaroissa erämaassa, vaaroissa merellä ja vaaroissa valheveljien parissa. Olen ollut työssä ja vaivassa, valvonut paljon, kärsinyt nälkää ja janoa, paastonut usein ja kärsinyt kylmää ja alastomuutta. Kaiken muun lisäksi on ollut joka päiväistä tungosta luonani, huolta kaikista seurakunnista. Ja ne ei ollut mitään pikkuseurakuntia. Paavali ei mennyt lähetystyössään, vaan jonnekin sivuun. Alueelle, pikkukyliin, hän aloitti pääkaupungista. Kuulit oikein, hän aloitti siellä, missä ihmiset ovat. Siellä, missä synti oli suureksi tullut, sinne apostoli Paavali meni. Ja siksi hän sanoo, kuka on heikko, että minäkin olisi heikko. Kuka lankea, ettei se minua polttaisi. Jos täytyy kerskua, kerskun heikkoudesta. Herran Jeesuksen Jumala ja Isä, joka on iankaikkisesti ylistetty, tietää, etten valehtele. Ajatelkaa, tästä Paavali maksoi hintaa. Mä olen miettinyt, että ehkä tällaiset ahdistukset, nöyryytykset, kovat koettelemukset tekivät apostoli Paavalista juuri sellaisen kuin hän on. Hän kesti ne. Hän kesti ne Jumalan avulla. Hän ei ruvennut valittamaan. Hän on ollut pitkään seurakunnan pastori Suomessa. Joskus, anteeksi, ihan melkein naurattaa, kun joku tulee sanomaan. Se ihminen ei sanonut mulle päivää. Se kuuluu samaan seurakuntaan. Minä laitoin rukousaiheeni, mutta ei sen puolesta rukoilta. Mä taidan erota tästä seurakunnasta. Tätä taustaa vasten, meidän vaivat tuntuu aika pieniltä vai mikä sitä? Aika pieniltä tuntuu meidän vaivamme. Ajatelkaa Paavali, niin kuin Jeesuskin, rakasti vihamiehiään. Rakasti niitä, jotka kävivät hänen kimppuunsa. Ehkä hän oppi tuntemaan paremmin tätä kautta Jumalan armon jossain seuraavassa luvussa, toinen korintolaiskirja, luku 12, jakeet 8 ja 9. Hänhän näki ihmeellisiä näkyjä, mutta kertoi niistä vasta 14 vuotta jälkeenpäin. Minua joskus kummastuttaa, kun joku on nähnyt jonkun pienen näyn jostakin, ja hän on heti valmis siitä kertomaan jopa kirjankin. Pauli käyttää sanoja, että en tiedä, olinko ruumiissani vai poissa ruumiista. En tiedä, Jumala sen tietää. Mutta hänet temmattiin ja hän kuuli sanoja, joita ei voi sanoin ilmaista ja joita ihmisen ei ole lupaa puhua. Eli mä luulisinkin, että taivaassa on jotain sellaista, mitä ei voi tulkata tälle kielelle, jossa me täällä olemme. Muuten se ei olisi taivas. Halleluja. Halleluja. Amen. Kuka taivas on sellainen paikka, josta me emme ole haaveillakaan. Tämän vuoksi, kun on näitä ahdistuksia ollut, olen kolme kertaa rukoillut Herraa, että se väistyisi minusta. Mutta hän sanoi minulle, niin, anteeksi, tuo edellinen jaan se, etten näin suurten ilmestysten tähden ylpeilisi,
minulle annettu lihaani pistin. Nyt sitten monet sanoivat, että oliko se pistin se, kun se oli huono näkö tai väärät sääret ja kaljupää, niin kuin Salmisen Ilkka. Kuule, ei näillä pistimillä meitä koetella, vaan tuossa on selkeästi pilkku ja oikein isolla kirjaimella alkaa saatanan lähettiläs runtelemaan minua, etten ylpeisi. Eli perkele aina kimpussa. Ruoskaa, kylmyyttä, ahdistusta, häväistystä, nimiä, likatunkio, kaiken maailman hylkiä ja niin edelleen. Tämän tähden, hän sanoi, mä olen rukoillut 3 kertaa, että se minusta väistyisi tuo vihollinen, mutta minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden kerskun mieluummin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima lepäisi ylläni. Mitä väkeviä sanoja Paavali tässä sanookaan. Eli Paavalin elämä ei ollut koskaan sitä, että hän olisi korottanut itseään, vaan korotti aina Jeesusta Kristusta. Hän korotti aina Jeesusta Kristusta. Ja vaikka hän alkumetreillä pitikin itseään apostoleista halvimpana, niin matkan jatkuessa kohta kaikista pyhistä halvimpana. Kun mentiin eteenpäin, hän sanoi, olen syntisistä suurin. Ja lopuksi hän mainitsee Timoteus-kirjeessä, minä tunnen hänet, johon minä uskon. Jeesuksen Kristuksen. Ihanaa. Mä en sen sanonut monta kertaa, mutta kun monia vanhuksia on käynyt katsomassa, joille enää niin kuin kaikki pelaa yläkerrassa, mutta kun henki pelaa. Niin kun kysyy, että tunnetko sen, en mie muista mitään. Kysyt, kenen oma olet. No Jeesuksen. Minä tunnen hänet, johon minä uskon. Ja hän on aloittamansa hyvän työn vievä minussa päätökseen ja sinussa myös. Ajatelkaa, hänen mahtava palvelustehtävänsä saavutti koko silloisen maailman. Koko silloisen maailman. Ilman mitään nykytekniikkaa. Hänellä ei ollut lentolehtisiä, joita olisi voinut jaella. Hänellä ei ollut, että tässä on kirja Paavalista lue. Hänellä oli vain pyhät kirjoitukset, kunnia Jumalalle, joita hän saamasi. Ja tämä oli yksi syy siihen, miksi Jumala häntä niin väkevällä tavalla kykeli käyttämään. Nyt meillä on kaikki mahdollinen tekniikka. Nyt on. Huipputekniikka, eikö se ole? Open to TV and look it. Everything. Kaikki löytyy. Voit katsoa hienoja saarnoja, puheita, opetusta. Voit opiskella kuule monta tohtorihattua päällekkäin. Rakkaat ystävät, jotain meiltä puuttuu. Ja mikä se on? 3 miljardia ihmistä tässä maailmassa ei ole kuullut evankeliumia. Mä rakastan tätä herätysliikettä. Tiedättekö, mä itkien rukoilen, Herra, anna uusi tuli. Anna uusi tuli. Anna uusi näkyy. Anna se kotimaassa. Sillä monet seurakunnat pienenee. On monissa vaikeuksissa. Kysymys ei ole siitä, etteikö meillä uskovilla olisi varoja. Puhuit viimeksi kymmenyksistä. Minä ymmärrän, että Uusi testamentti ei puhu kymmenyksistä mitään. Sanoi, että kaikki on Herran. Kaikki. Kaikki kuuluu hänelle. Ihan joka penni. Koko meidän elämämme on hänen. Ketä sinä palvelet, kenelle sinä kuulut, kenelle minä kuulun? Mä itkin tämän sanan ääressä. Miekka painaa omaa sydäntäni. Missä mennään tänään? Lähetystyö ei saisi koskaan kuihtua.
Lähetystyö ei saisi koskaan jäädä taka-alalle. Kiitos tälle seurakunnalle, että meidät vanhat pierut vielä lähetätte kentään. Kiitos siitä. Jumala maksaa siitä palkan. Amen. Se on varma asia. Eli kaikkea muuta tietoa ja koulutusta meillä on. Mutta mistä me saamme sydämet, jotka palaa Jumalan tulesta? Mitä tapahtuu yksin Jumalan kasvojen edessä? Se tulee Jumalan pyhän sanan kautta. Jos nyt kysytään, että miten meistä voisi edes vähässä määrin tulla Paavalin kaltaisia. Mennään nyt sitten tähän lukuun, jonka te olette lukeneet. Ja itsekin sen monia kertoja. Muuten näistä Paavalin oikeudenkäynnistä puhutaan Raamatussa kuudessa, apostolien teot kuudessa luvussa. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tämä oli viimeinen oikeudenkäynti Israelin puolella. Ja se lopullinen oikeudenkäynti käytiin Roomassa, jossa hänet sitten viime mestattiin. Mutta ajatelkaa, kun tämä Jumalan mies Paavali astuu kuninkaan eteen, niin hän alkaa sanoilla, että kuningas Agrippa, pidän itseäni onnellisena. Mä oon onnellinen mies, kun saan sinun edessäsi tänä päivänä. Tästähän oli kuulunut pitkä aika, vuosikausia, kun Jeesus sanoi, että tulet kuninkaittenkin eteen. Ja nyt hän seisoo siinä. Soisi teidän kaikkien olevan tällainen kuin minä, ilman näitä hiluja kiintossa. Vähälläpä luulet minut taivuttavasi, kun oli vähällä tai paljolla. Oli vähällä tai paljolla, mutta soisin todella teidän kaikkien kokevan jotain tällaista, mitä minä olen kokenut. Tämä häväisty juutalaisten oppineiden rinnalla oleva mies oli häväisty, mutta hän ei koskaan hävennyt evankeliumia, jossa on Jumalan voima. Hän toi sen aina rohkeasti esille. Hän julisti sitä. Ja sen takia, kun hän tulee tähän jakeeseen 19, joka on se mahtavin jae, kun sitten Agrippa sanoo, että kuule, hei, miten tämä homma oikein menee, ja häntä syytetään hulluksi, niin hän sanoo, kuule, kuningas Agrippa, minä en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. En voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Oo Jeesus, sitä ei voi olla tottelematta. Se ei ole ihmisiltä saatu näkyä. Niin kuin Paavali kirjeessään mainitsi, en ole saanut sitä ihmisiltä, vaan Jumala on sen minun elämässäni suunnitellut. Ja kyllä minunkin Jumalan kiitos voi sanoa, että en ollut koskaan suunniteltu, että minusta tulee pastori tai lähetyssaarnaaja ja kaikkea muuta. Mutta Jumalan kiitos, se oli Jumalan suunnitelmissa. Ja nyt saan palvella häntä. Jaakko, mä iloitsen, kun sä oot täällä kokouksessa. On aina ihannut tuota Raamatun tuntijaa Salmista, Jaakko veliä. Herra, sua siunatko edelleen sun palvelutehtävääs, sanan julistusta, jota tänä päivänä Jumalan kansa odottaa. Jota tänä päivänä odottaa ihmiset, että he saisivat ruokaa, leipää Jumalan sanan kautta. Paavalilla oli taivaallinen näky. Ei ihmisiltä saatu. Mikä oli hänen voimansa? Hän, aina kun hän puhui Jumalan sanasta, hän ei sanoa, että minä luulisin niin, että se on näin. Vaan sanoi, varma on tämä sana. Varma on tämä sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen. Hän väkevällä tavalla korottaa Jumalan sanaa. Ja siihen hän pyhäinkin yhtyy, eikö niin? Kun me julistamme sanaa, siihen yhtyy Jumalan pyhä henki. Hallelujaa. Pyhä henki yhtyy siihen. Ja siksi Paavali huudahtaa erässä kohtaa, voi minua, ellei minua evankeliumia julista. Minun täytyy se tehdä.
ja antakaa omien heimolaisilleen, roomalaiskirja 9:1-3, siellä voit lukea se vaikka kotona, siihen sanoo, että minä soisin itse olevani kirottu pois Kristuksesta veljeni hyväksi. Juutalaisille mä haluan olla juutalainen, kreikkalaisille kreikkalainen, barbaareille barbaarille, skyyttalaisille skyyttalainen, että voisin pelastaa heidät Jeesukselle. Eli siinäkin on oppimista. Miten me voisimme tulla Paavalin kaltaisiksi? Siinä on hyvin yksinkertainen tie. Mutta miksi se on niin vaikea? Se on niin yksinkertainen, että me pitäisi uudelleen vaan rakastua Jeesukseen. Toiseksi me pitäisi rakastua Jeesukseen. Ja kolmanneksi rakastua Jeesukseen. Mitä lähempänä olet Jeesusta, sen enemmän kuulet hänen äänensä. Mitä lähemmäksi tulet häntä, sen enemmän koet hänen läheisyytensä. Mitä vähemmän otat aikaa Herrasi kanssa ja vetäydyt sivuun, sen vähemmän kuulet hänen sydämensä sykkeen. Apostoli Paavali sanoi, en enää elä minä, vaan Kristus minussa. Siinä oli hänen voimansa. En enää elä minä, vaan Kristus elää elämäänsä minun kauttani. Hän oli niin halveksittu mies, kaiken menettänyt, ei voinut ollenkaan kerskailla. Ja sitten kun hän sanoo siellä viimeisinä sanoinaan, että minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Tästä edes minulla on talletettu vanhurskauden seppele. Tiedätkö, ketkä iloitsi eniten? Totta kai helvetin voimat. Nyt se meni. Nyt vähän helpottaa. Kyllä aiheutti meille vaikeuksia. Vihollinen luuli henkivalta ja voimiensa kautta aiheuttavan Paavalille paljon vaikeuksia. Mutta tosiasiassa, jos mä nyt ajattelen, että heillä oli oma kokouksensa, että mehän yritimme aiheuttaa Paavalille kärsimyksiä, vaikeuksia, että hän lopettaisi tämän työn. Mutta hän vaikuttikin meille enemmän. Hän vei ihmiset meiltä, jotka olivat meidän talutusnuorassaan. Paavali ei taistellut ihmisiä vastaan, ei lihaa ja verta vastaan, vaan niin kuin hän Efesolaiskirjassa sanoo, pimeyden valtoja ja voimia, henkivaltoja vastaan. Tiedättekö, rukouselämä. Ja rukouselämässä meidän tulisi ymmärtää, ketä vastaan meillä on taistelu. Älkää vaan ajatelko, että se on saarnaajaa vastaan. Diakonia, vanhimmista, jotain toista. Ei, se on pimeyden valta ja voimia vastaan. Joka kerta, kun alkaa seurakunnassa tapahtua Jumalan asioita, jumalallisia asioita, piru hermostuu. Kyllä tämä on niin koettu tuolla Ugandassa. Mutta me emme anna periksi, eikö niin? Me taistelemme voittoon ja me saamme nähdä, että Jumala on tämän kaiken takana. Kiitetty olkoon Herran nimi. Kiitetty olkoon hänen nimensä. Kristus, hän haluaa käyttää juuri sinua sellaisena kuin sinä olet. Eräs asia tähän loppuun. Tämä menee, ei tämä ole ollenkaan Afrikan pituinen kokous, ne on siellä useampia tunteja. Mä en nyt edes katsonut, kuinka pitkään mä oon saarnannut, mutta nostakaa käsi ylös, jos tuntuu, että nyt ei ole tuota miestä enää kuunnella. Niin ootko huomannut apostolien teosta, miten Paavali toimi, aina kun hän oli jossain paikassa, josta hän testattiin tai tentattiin, mistä hän aloitti puheensa? Osaako kukaan sanoa? Eiks niin? Hän kertoi uskoon tulossa. Amen. Joo, aamen. Sieltä tuli yksi aamen oikein kirkkaasti. Uskoon tulossa. Mä muistan aina, Kari, me Leenan kanssa katsottiin yhtä ohjelmaa, me itkettiin, kun se kerroit uskoon tulossa. Siellä kokouksessa. Se oli Seinäjoella. Se on semmoinen asia, se uskoon tulo jokaisen ihmisen elämässä on kallisarvoinen.
Se oli Paavalin elämässä niin arvokas, että 3 kertaa se on kirjattu tähän, puhumattakaan siitä, kuinka monta kertaa hän sen sitten julisti. Kuka niin teen minäkin, joka kerta kun menemme uudelle paikkakunnalle, mä kerron, miten Jeesus muutti mun elämän. Ja juuri tämän takia monet ihmiset tulevat, jos se kerran sinunkin elämäsi muutti, muuttaa se varmaan minunkin. Mä kerron, kuinka Jeesus on minut parantanut. Mä kerron, kuinka Jeesus on ottanut käyttöönsä. Tämä rohkaisee kuulijoita. Missä on sun todistuksesi? Onko se vähän niin kuin hapantunut tai jäänyt sinne taka-alalle? Eihän mulla ole mitään kerrottavaa. Kuule, sellainen ihminen, joka on Jeesuksen oma, jos ei sillä ole mitään kerrottavaa, niin tuu mun kanssa käydään noin pieni raamattukoulu läpi. Niin mä rohkaisen sua, että kyllä varmaan on kerrottavaa. Niin, mutta mä tulin lapsena uskoon. En mä ole niin kuin K-koulun vanki. Mä sanoisin, että Jumalan kiitos. Ei koko tuu tänne näette. Kunnia Jumalalle, oli muuten vankilassa. Se, että olet lapsena ottanut elämäsi Jeesukselle, kaikkein arvokkain. Aina kun mun vaimo kertoo, mä tulin pikkutyttönä uskoon, mutta kastettiin nuorena tyttönä leirillä. Ja hänen siskonsa tuli 2 kädellä leirillä uskoon. Täällä on Leenan veli vaimonsa kanssa, jotka on tulleet. En tiedä, tulitko sinäkin leirillä? Muistatko? Nuorisopäivä. Halleluja, ei turhaan pidetä nuorisopäivää. Kuka meillä on todistus, ja sitä ei voi kukaan ottaa pois. Ja tiedätkö, sen haluaa naapuri kuulla. Ne haluaa kuulla, miten sun elämässä on muuttunut. Siksi meille tänä päivänä voi sanoa, että se on ihan parasta. Kukaan ei voi tulla sun työpaikalle kertomaan sinun todistustasi. Jos mä tulisin sun työpaikalle, sanoin, että hei, mä tulin nyt kertoa tämän kaverin todistuksen, että miten hän tuli uskoon. Niin kyllä vähän tietysti joutuisi katsoa, että miten tämä nyt menee. Se on meidän jokaisen tehtävä, eikö niin? Me voimme uudistua tässä asiassa. Nimittäin, loppusanoiksi, vain olemalla Kristuksessa Jeesuksessa me pystymme myös kärsimään. Mä en lupaa, en itselleni enkä sinulle, että kun lähdet oikein palvelemaan Herraa ja kertomaan hänestä, että sulle ei tulisi vaikeuksia, mutta kertoessasi Jeesuksesta, muista yksi tärkeä asia. Jeesus sanoi itse, minä teen teistä ihmisten kalastajia, en metsästäjiä. Ajatellaan, että mä oikein kovilla lataan, kun mä sanoin, että helvettiin menet, jos et nyt, niin kyllä ne kääntyy. Voi ne kääntyä, mutta sitten kun ne kääntyy ovesta ulos, pääsin myös vapaaksi. Hän teki meistä kalastajia. Hän ei tehnyt meistä tuomareita, jotka mennään ihmisten, että mä oon pikkusen kattonut sun elämää. Ota toi tupakka pois suusta ja unohda toi viina. Mä oon kattonut, kun sä elät tuollaista holtitonta elämää. Mä oon kattonut, kun sulla on ollut avioero. Mä oon kattonut. Tiedätkö, kenen lähellä Jeesus on tänään? Juuri näiden. Missä synti on suureksi tullut? Vielä armo on ylempää. Hän ei soimaa, hän ei heitä pois. Kunnia Jumalalle. Siksi käytä viettä. No minkälaista viettä? Kuule, se olet sinä ja se olen minä. Elä elämäsi Kristukselle niin, että ihmiset sen näkisivät. Rukoillaan. Halleluja Jeesus. Me kiitämme sinun sanasta. Sun läsnäolostasi. Ja kiitetään Jeesus, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sä et koskaan muutu rakkaudessasi, voimassasi. Sinun sanasi ei koskaan muutu. Vaan kiitos, että sinun sanasi on edelleenkin niin kuin vasara, joka kallion murtaa. Siksi Jeesus, anna sinun sanasi vallata meitä.
Anna sinun pyhän henkesi koskettaa meitä, kun tutkimme sinun sanasi. Anna meidän rukousalttareiden kodissamme olla kunnossa. Auta, että me voimme puolisomme kanssa, perheemme kanssa etsiä sinun kasvojasi. Kysyä sinun voimaksi. Kiitos Herra, että sä kuulet tämän rukouksen. Kenellä teistä olisi erityistarve tällä hetkellä, sanoi Jeesus. Tämä sana oli kyllä mulle. Mä haluan uudistua. Nouse seisomaan. Häpeä omalla paikallasi. Ja sanoi Jeesus, luo minussa uutta. Jeesus, kosketa minun henkeä. Jeesus, anna minulle uusi voima. Anna minun jollain tavalla tulla sinun kaltaiseksi. Meidän ei tarvitse rukoilla, Jumala, tee ihmeitä minun kauttani. Vaan me saamme rukoilla, Jeesus, tule asumaan meihin. Anna meille sinun luonteesi. Anna meille sinun ajatuksesi. Sillä tätähän on se, että Kristus elää meissä. En enää elä minä, että me saamme katsella asioita hänen silmillään, koskettaa hänen käsillään, kuulla hänen sydämellään, astua hänen jaloillaan ja toteuttaa jokainen meistä omalla kohdallaan sitä. Silloin näitä ystäviä, jotka seisovat tässä sinun edessäsi. Herra, mä itse kuulun niihin, jotka haluan päivittää rukoilla, Jumala, käytä. Käytä siunaukseksi. Auta, että ne ihmiset, joita me tapaamme, joiden kanssa me seurustelemme, olemme, voisimme jättää jäljen sinusta. Voisimme jättää heidän sydämensä nälän, tulla sinun kaltaiseksesi, Jeesus. Kiitos apostoli Paavalista, joka Raamatun lehdillä rohkaisee meitä. Kiitos, että me saamme jättää toisemme sinun käsi. Me saamme siunata toinen toisiamme, pyytää, että sinun pyhä henkesi valtaa meidän. Kun mä näen nämä penkit, nyt on kesäaika, mutta mun rukous on, että jokainen tyhjä penkki täyttyy. Jokainen tyhjä tuoli täyttyy. Mulla oli Afrikassa tapana joissain kirkoissa ottaa kaikki tyhjät tuolit sinne eteen ja seurakuntalaiset niiden taakse. Ja tehtiin päätös ja sopimusrukous rukoilla, että mahdollisimman pienessä penkissä istuu joku uudesti syntynyt ihminen. Se on meidän tehtävä. Tuliko? Sitä me tarvitsemme. Jeesus ilman kousimaa.